olemaan taas ihmisen parasta aikaa. On nimittäin kevät, ainakin täällä etelässä. Joten meidän piti lähteä taas Oulusta pienelle retkelle, että päästään heittämään kuivilta tiivokselta. Eilen käytiin Raumalla pelaamassa pari aika hienoa rataa. Siellä oli melkoisen märkää. Nyt näyttäisi olevan hieman kuivempi ympäristö. Ollaan Porissa, Kirjurin luodossa. Tää on vanha, oikeastaan aika legendaarinen rata. Paljon väyliä, mielenkiintoisia pinnanmuotoja, aika hienoa pelattavaa. Paikalliset varoitteli, että Kirjurissa olisi jonkun verran märkää ja mutaa, mutta tosiaan eilen Raumalla kohdattiin tulva, niin mä epäilen, että tää ei ole juurikaan mitään siihen verrattuna. Kirjurin luodossa ollaan käyty pari kertaa aikaisemminkin pelaamassa. Tää on tosi perinteikäs paikka. Täällä on takavuosina pelattu ihan pro-touriakin, mutta ei ole vaan viime vuosina ollut sellaista toimintaa. Mutta rata on edelleen mun mielestä aika jees. Niin Kimmo, eilen pitkästä aikaa kuivalle tiiboksille heittää. Mikä se on fiilis? No, vanha varmaankin. Kolottaa joka paikka, kun pääsee kerrankin taas täysillä heittää. Mutta toisaalta sitä varten nyt tultiin. Hirveen kiva ollut. Tämähän täytyy aina kokea tää Kirjurin luodon pääsiäiskierros, että sitten näkee, että mitä muitakin ratoja osuu, mutta tää on kyllä klassikko. Vaikka on tämmönen erikoisvuosi, niin hyvin vähän näyttäisi olevan lunta. Kyllä. Näyttäisi kesäkeliltä. Kesäkengät, kesäkiekot. Yes. Kyllä. Siitä niin perinteikäs Porin pääsiäiskierros. Hyvä Tsemi. Tsemi. Väylä ykkönen on heti parisataa metriä, par 4. Auttia kummallakin puolella. Avauksella pitää saada vaan paljon metrejä ja sitten lähestytään tuonne oikealle puiden väliin. Tosi hieno väylä. Kimmoa ei näkynyt tässä mun pelaajallisessa. Sitten kun mä valitsin... No vähän meni vasuri, mutta ei haikin. Eiköhän sitä jatka. Vähän liian. Tarpeeksi pystyy. Ei se mene sinne päin. Mä en tiedä, onko tuolla koivujen välissä ilmatilaa, mutta kohta se leviää. Ei paha. Mainiota. Väli, mutta ui. Joo.
mukava, että tuo on jäässä, niin ei nyt semmonen... Sä oot ehkä jossakin 25 oot nyt, tai 20, vähän reilu 20. Eli tulee tohon. Tästä up and down, niin se on hyvä. Heti eka väylällä. Oi et. Moro. Oi vai. Ei oo. Tiedättekö, just nyt on aika kiva. Se on mukava kuulla. Kyllähän se frisbeegolfaa ja mieltä lämmittää, kun pääsee kuivalta tiiltä heittää. Vaikka nyt olikin tämmönen myöhäinen kevät ja täälläkään ei ihan yhtä pitkälle ole kevät edennyt kuin viime vuonna. Mutta kyllä mä kelpuut. Oikein mainiota. Väylä 3. 74 metriä. Periaatteessa täysin suora. Tuossa vaan menee tuommoinen joki tuossa vieressä. Tällä hetkellä se taitaa kuitenkin olla jäässä, ettei välttämättä tuu hukkakiekkoja ainakaan niin paljon kuin Raumalla eilen. Nythän on hieno, kun on tuommoinen suojajää tuossa normaalisti kuumottava väylä vierellä. Ja Kimmo 3. tiimi. Tulepa kohti. Aika lähelle autti. Aika hyvä. Raptorleksit. Raptor, raptorleksit. Menisikö nää joskus kisoissakin tällä? Oli taas semmonen tunne, kun heti puuttamaan, että nykylähän se meni. Nyt siirryttiin Pormestarin luodon puolelle. Väylä P1. 97 metriä tohon pikku kummun taakse. Oikealla puolella auttia koko matka. Taitaa olla Kokemäen joki siinä. Vettä on liikkeellä joessa ihan reilusti.
hirvittävän huono heitto. Prismasta lisää. Onko se Tuonelan lautturi? Vähän näytti aika Tuonelan ojalta. Ja hadeitte tarkoittaa. En, saatan kyllä muistaa väärin. Sinne. Se ei tänään halunnut sinne. Taisi tulla ihan kori. Kyllä se varmaan on. On vähän liian kaukana. Olipa hyvä suunta. Ei vaan riitä jerkku ihan näin kaakka. Täällä on aika usein tullut tuota koreista semmosia sylkyjuttuja, kun on vähän vanha tämä kätseri. Mutta josko meillä ei tänään tulisi vaikka yhtään semmosta. Oli huono putti. Ei tullu myöskään pörö. Ja tuli myös mukaan. Hyi että. Yäk. Antti Aaviaari on kyllä menemisessä mukaan. Väylä kakkonen on vähän tämmönen paikallinen erikoisuus. 63 metriä. Fore tonne oikealle. Ennen tässä on ollut tosi paksuja pajupensaita, mutta ei ole kovin paljon enää jäljellä. Ihan hauska tekninen foreneppasu. Pengis. Jaa, jaa. Ei se ehkä ihan hirmu hyvä ollut. Sumpi. Mainiota. Rakennetaan ensin kori ennen kuin ruvetaan puttaa. Ei haittais vaikka tännekin laitettais vähän uudempaa vuosikertaa näitä koreja. No mutta pappapartio kevättalkoissa korjailee paikat. Täältä puuttuu karsket. Miten sä kääntäis sopiosi tähänpä? Onko nyt pari? Kiitos. Jos nyt ei mene niin... Huonosti käytit sen korin. Nyt tossa on toi tuplaketju, niin siihen kohtaan... Tässäkin on tuplaketju. Nyt siinä on kaksi. No enemmän kun sä puuttuit osalta paikkaa ketjua, kun se on kahdessa kohta. Joo, ei tää on ihan hyvä. Keskelle kun puttaa, niin kyllä se ottaa. Kai.
possible amount. Loistavaa. Jotenkin se on kyllä vähän laihan näköinen tuo kori, mutta otetaanpa nyt. Ei päivää ilin. Porkan nelosväylä 94 metriä tonne oikealle ton noiden puiden taakse. Siellä on semmonen aika näyttävä korotettu greeni. Jotenkin tää on aina tuntunut aika hankalalta väylältä, vaikka 94 ei pitäisi olla kuitenkaan kovin suuri ongelma. Onhan se foreväylä. Niin, niin. Onhan tää foreväylä, eli rolleri. Yes. Tarkko sitä rolleri? Se on siellä jossain. Se on varmaan ihan hyvä. Siitä saa varmaan nostolle lähestyä. Ei hyvä ne on. Ei. Otti takaauksi. Niinkö? Joo, näytti tämän kiertä jo tuon puu. Näytti tulee niinku älyttömän hyvin. Ei vissiin kannata haastaa sitä sisäkaarta tässä. Ei ollut kyllä tarkoitus lähti vahingossa krippaan. Hyi että. Onneksi on paikka. Runihan tuo oli. Älyttömän hieno green. Tuli paineita, pitää merkata. Aivan hyvät ketjut. Tässä leiskassa on tosiaan pari väylää vähän irrallaan tuolla nurkassa. Tulee pari aika pitkää siirtymää tässä välissä. Mutta ehtii vähän huokasta vähän sen, kun on tehnyt muutaman bogin tuohon peräkkäin. Että nollasta uudelleen. Tässä on nyt pari väylää, jotka on aina ollut jonkun verran mutaasia, niin on varmasti mutaasia nytkin. Porkan kutosväylä. 112 metriä ja sit siinä on sellainen melko syvä oja välissä, mistä on joka ikinen kerta kaiveltu kiekkoja. Ok,
Keskellä oja. Pakkako se siihen olla? Se kävi toisella puolella. Piti tarkistaa laaserilla. Suoraan koria kohti tästä. Sinne ojaan toiselle puolelle on tasan 100 metriä. Eli se on just se mitta, kun pistää semmosen perusdraivin, niin se on siellä ojassa. Näkyy se meidän. Siellähän se on. Ei me tosiaan olekaan kalastettu tällä reissulla vielä riittävästi, niin tuota, nyt on kaksi ojassa ja kohta kolme. Oho, sehän meni yli. Mitä? Se oli yli 100 metriä puusta vielä ottaa rollit. Miten se on, Teppo? Kahlatko mieluummin mudassa vai lumessa? Kyllä. Kyllä. Kyllä tää menee. Joo. Siellä on Pauli kiekot veessä. Nuo on nuo uudet Discraftit suunniteltu tuolle. Ne kellu. Tullut. Ne on nyt tommosia. Mutta melko lähellä. Suuri taas. Meni. Tän seiskaväylän olisi ehkä voinut jättää pelaamatta, mutta no, ei ainakaan. En usko, että mikään muu paikka tällä radalla on näin mutainen kuin tää. Aina ennenkin ollut, mutta ei näin pahasti. Takaisin Nätimän puiston puolelle. Porkan kasiväylä. 77 metriä. Tuolla kori muutaman ison puun keskellä. Ihan näyttävä ja kohtuullisen easy väylä. Ringissä. Lasken tuon tuulen ihan väärin. Joo, no. Thank you.
Eikö se ollut melko lähellä? Oli se aika lähellä. Hetken luulin, että menis. Ihan keskelle mennyt. Noksasi vähän sorun. Niin noissa lähti ryntäilemaan korjaa. Joku Kimmo rupes tuolla. Mitä harvoja pöydä, mitä täällä nyt? Nyt meillä alkaa olla suurin piirtein puolet kierroksesta pelattu. Mikä meillä on jännittävä tulostilanne? Mä oon 3 alle. Kimmo on 0, Antti 2 päälle ja Mika 4 päälle. No niin. Aika hyvää tekemistä 3 alle tässä kohtaa. Täällä ei kuitenkaan ihan mahdottomasti semmoisia helppoja pöröväyliä oo. Mutta tämmönen. Suurin piirtein puolet pelattu. Pikku breikki ja kohta jatketaan sitten takaisin merkeissä seuraavalla videolla. Tulkaahan mukaan kattelees.